Moi! Täällä taas. Sori, täällä ei näy mitään. Onpa nyt näkyis paremmin. Roskaa. Mä kuvaan tämmösen, tää on vähän jälkeenpäin tuleva video joulujutuista. Tässä on 2 lahjaa. Tai oikeastaan täällä paketissa on 4 samanlaista. Sitten täällä on. Ja mä näytän tässä minkä mä sain joululahjaksi. Tää on Minecraftista, kissa, oselotti. Tämmönen. Mä en tiedä mitä sen häntä on käynyt. Se on siinä on reikä. En tiedä mistä on tullut. Kello on mun näyttö on mennyt rikki. No, mennään asiaan. Koru. Siis mä oon aina halunnut tän korun. Siis mä en aina hoksannut, että tässä luki väärinpäin. Ja huono valaisuus. Tarkenna nyt. Tarkenna. Kalevala. Ensin mä vaan avasin tän silleen. Aha, tää on vaan koru. Se oli... Se oli näin päin. Sitten mä vaan laitoin sen takaisin näin tänne. Ja senkin. Sitten mä vaan luin tää boksin tästä. Ups, se lähti silleen, että tarkennas nyt. Niin, että siinä luki Kalevala. Sitten mä otin sen uudestaan. Näin, että eihän tää voi olla Kalevala. Tai tää elämänroihu. Siis vaan mä katsoin uudestaan. Mutta on pieni. Tää oli se pienempi. Ja sit mennään tohon toiseen yllätyspakettiin. Siis sieltä tuli kynslakkaa, mutta mä laitoin sinne ne jutut, että se olisi mielenkiintoisempaa. Tämmönen. Sieltä tuli kynslakkaa, mutta nyt siellä on. Otetaan teipi pois. Sori, mä säädän tästä. Tästä pitää tulla pieni video. Sori, pieni katkaisu. Mun veli puhuu tuolla. Mä laitoin vaan nää korot. Siis mä sain babylipsejä. Kaikki oli samassa pakkauksessa. Tämä on. Ei näy liian vähän valoa. Missä on valoa? Etsitään valoa. Olisiko tässä? Mut tää on Hot Cocoa. Mä en osaa lausua sitä kunnolla. Tää on mun yksi lemppareista. Tämmöinen paketti, tämmöinen. Ei tarkemmin. Siis tää on Sugar Cookie. Sitten täällä on 2 vielä. Aloitetaan vaikka tästä. Tämmöinen. Sweet Apple. Tämmönen ihan punainen. Onpa käytetty tää kamera. Sitten mun lemppari. Tämmöinen. Taivaallinen tuoksu. Tämä on Mint Candy. Ja tää on ihan tämmönen pinkki. Nyt haistellaan nää kaikki. Aloitetaan tästä. Tää on ihan niinku näin. Tämmönen tämmönen ihan tavallinen pinkki. Näin. Haisee ihan rakkaalta mintulta. Tää
Laitetaan korkki. Sitten on mun yksi lemppareista. Sweet Omelo. Raikkaanpunainen. Tää haisee jouluiselta. Tippuu kamera. Kaka. Tää on tämmönen vaaleanpunainen. Tää. Tämmönen haisee. En mä osaa sanoa, joltain hattaralta tai joltain. Sitten tämmönen ruskea. Ruskea. Kakan väri. Tää ei haise enää mulle miltään. Niin. Sitten. Ei mulla ole tässä muuta. Ensi video tulee jossain vaiheessa. Mä voin näyttää. Voitte sanoa videoilla, että kuvaks tää, en mä tiedä. Sori huono kampaus, mut kun mä en tietänyt, en jaksanut laittaa parempaa. Niin noilla voitte lähettää sinne kommentteihin, että mitä haluatte, että mä kuvaan, ja sit mä voin tehdä video tosta noista mun muista joululahjoista, mut osa mun lahjoista on iskältä ja osa on äitille, niin että Näin mä pajan mitään nappeja. Että heippa!